Sport kaatuu täällä Gatorade Centerissä huikein 5-2 lukemiin voittoputkia pukkaa. Tähän täällä ensi tiistaina seuraavan kerran. Nyt pressitilaisuus ja pelaajahaastattelu. TPS Sport mediatilaisuuteen. Ottelu päättyi TPS:n voittoon tuloksella 5-2. Vierasjoukkueen päävalmentaja Tomek Valtonen, päällimmäiset ajatukset illan ottelusta. Täytyy lähteä nyt liikkeelle siitä, että mun mielestä oli erittäin vauhdikas ja hyvä ja viihdyttävä jääkiekkopeli. Ja meillä oli teemana tuo valmistautuminen tuohon niin kuin henkisellä tasolla ja fyysisellä, ja me ollaan oikeasti valmiita ja me oltiin valmiita. Et me saatettiin maalisi eka minuutille ja TPS täytyy kyllä kehua tällä hetkellä mun mielestä yksi liigan parhaista joukkueista, kun ollaan tietenkin katsottu noita edellisiä pelejä ja miten he tänään pelasivat ja tietyllä tavalla tylyjä ratkaisuhetkillä ja erittäin hyvin organisoitu ja valmennettu joukkue. Tietenkin harmittaa kaksi peräkkäistä maalia siinä toisessa erässä, toinen ja kolmas maali. Mutta ihan yleisesti niin mun mielestä hyvä lätkämatsi. Pienet on marginaalit, me päästiin lähelle 3-2 ja tilanteeseen ja mun mielestä me oltiin siinä vähän niin kuin pelin päällä ja saatiin painetta sinne. Sitten pieni virhe tuli, merkkausvirhe eikä niin pienikään ja 4-2. Ja sitten totta kai halutaan voittaa jokainen jääkiekkopeli, niin sitten otetaan veskari veke. Ja tällä kertaa 5 tyhjiä ja loppu oli kosmetiikkaa. Ei muuta, kiitos. Kiitos Tomek. Sitten kotijoukkojen päävalmentaja Eri-Pekka Seli. Kiitos. Meillä oli ihan sama taktiikka kuin Sportillakin. Alkuun hyvä valmistautuminen, nöyryys ja nälkä, niin sehän meni ihan nappiin, eli ei mikään. Eli tultiin kyllä niin huonosti. Huonosti on ensimmäiseen vaihtoon jo, että näytti, että nyt tulee kyllä pitkä ilta. Ja aivan saitusti niin Sport käytti tilaisuutta heti hyväkseen. Korjausliike saatiin toiseen erään. Päästiin taas niin kuin omiin töihin siinä ja etäisyyksiin. Ja muutamaa vahvaa päätypeliä kakkoserässä, mistä sitten pari maaliakin tehtiin. Toi oli ratkaiseva, toi 4-2 maali tuossa kolmoserässä. Niin kuin Tomek sanoi ihan varsin hyvin, niin kyllä me oltiin siinä pulassa siinä kohtaa, kun tuli maalipäähän. Mutta sitten toisaalta sit taas semmoinen sitkeys kautta semmoinen joukkue moraali tuossa lopussa, pystyttiin pelaamaan jäähyttömästi loppu, niin se on erittäin arvokasta jatkoakin ajatella. Hienoa, että Kallio Tomppa pääsi pari maalia tai teki kaksi maalia ja tietysti toi Perrin tietysti hänen kanssaan siinä. Vahvoja esityksiä tänään ja tällaisena kun peli on tiukka, marginaalit pieniä, niin silloin on hienoa, että tällaiset kaverit nousee esiin ja pystyy ratkaisemaan peliä. Kiitos. Kiitos Atu. Meillä on tällä kaudella tosiaan mahdollista saada myös, tai saamme myös TSN kautta kysymyksiä ja tänään Pasi Nätti numesta haluaisi kysyä Atulta, että miten Selin sai joukkueen takaisin pelin ajatella nimenomaan, että kolmas erä oli hieman hetkellisesti sekava. Toisaalta molemmat anto valmentajista tähän jo hieman vastausta, mutta palatko vielä Atu hieman tähän? Niin kolmanteen erään. Nimenomaan kolmas erä, kyllä. Tämä kysymyksen joo, no ei se kyllä vaikea sitä sanoa, mutta tietysti tuommoiseen on meillä kokemuksia tuosta johtoasemassa pelaamisesta, että ollaan me tössitty niitä ja me ollaan onnistuttu niissä ja me on käyty niitä asioita läpi, että miten siinä kohtaa niin kun pitää tehdä oikeita valintoja ja pelata jäähyttömästi, kun ollaan tuollaisessa tilanteessa ja se onnistui tänään. Kiitos Atu. Sitten mediaedustajien kysymysten vuoro. Löytyykö kysymyksiä? Tämä on yhtä aktiivinen kuin aina. Eli kysymyksiä, niin päätetään lehdistötilaisuus täältä Gatorade Centeriltä täällä. Kiitos. Kiitos. Jerry Ahtola, kolmas perättäinen voitto maajoukkuetauon jälkeen. Mitä taikoja siellä maajoukkuetauolla tehtiin? No eipä siinä ihmeempää taikoja tehty, että harjoiteltiin muutama päivä hyvin ja ennen kaikkea palauduttiin. Ja nyt ollaan aika freesin oltu maajoukkuetauon jälkeen ja käytettiin järkevästi tauko, niin peli näyttää ihan hyvältä. Aika vaikea alku oli tähän peliin, mutta hyviä se loppujen lopuksi meni. Miten vetää pelin yhteen? No joo, heikko ensimmäinen erä meiltä. Onneksi saatiin yhteen. Mutta kaksi viimeistä erää oltiin mun mielestä jo ihan hyviä. Että vähän jäätin tuonne painealle välillä, Sportin kovan painealle, niin ehkä siitä tuli ne ongelmat tänään. Niin, lauantaina vastassa sitten Ilves, sitä ennen perjantaina HIFK, molemmat vieraspelejä. Miten noihin peleihin palaudutaan nyt? No ei tässä, huomenna varmaan
tulla hallille ja pidetään vähän palauttava päivä. Ja torstai sitten harjoitellaan taas ihan normaalisti. Et ei siinä sen kummempi ole. Että jos on muutama päivä aikaa, niin ihan varmaan kerkeä palautuu. Et kovat kaksi peliä tulos. Sinä pelaat sitten nämä ykkösketjun keskellä, kun Patrick Virta on loukkaantuneena sivussa. Minkälainen haaste se on vetää ykkössentterin roolia? No en mä tiedä. Haaste. Totta kai siinä on hyvät äijät rinnalla. Että. Mun mielestä ihan hyvin meidän ketju pelasi. Siinä oli muutama paikka ja yksi maalikin tehtiin. Että ei siinä sen kummempaa. Että tekee se oman duuni niin hyvin kuin pystyy, niin sit voi olla ihan tyytyväinen. Sinä olet pelannut hyvin läpi kauden ennen tätä peliä. Johdit liigan plus-miinus tilastoa. Sano nyt asiantuntijan arvio siitä, että mihin se voittava peli perustuu. No kyllä se puolustus on se kaiken lähtö sieltä. Että me ollaan paljon siitä puhuttu tällä kaudella. Ollaan saatu se aika hyvälle tasolle. Viisikko puolustaminen, niin ei siinä sen kummempaa. Oikeastaan sieltä se tulee, että itse tietenkin koittaa hoitaa omaan päin ensin ja sen jälkeen miettii sitä hyökkäystä. Että ei siinä mitään isompia ihmeellisyyksiä ole. Hyvä, kiitos Jerry ja tsemppiä seuraaviin peleihin. Kiitos.